No niin, morjesta. Se on torstai 22. päivä toukokuuta, Karnivore-päivä 1. Tuossa oli 6 jälkeen herätys. Ilta menikin silleen, että aikaisin nukkumaan ja 12 aikaa herätys, kun poika tulloo ovelle sanomaan oksettaa. Niin kuin äkkiä hirmu kyytti, että nyt vessaa valot päälle ja poikahan sitten oksenti mahan tyhjäksi. Ja vaimo oli sitä mieltä, että ei kouluun, tänään olisi ollut pojalla esityksiä 2 otteeseen noita mikä tuo nyt on, kevätjuhlaesityksiä, että nyt ne meni ohi, mutta ei mene ohi kuule. Me tiedän tasan tarkkaa syy. Mutta jos tullaan koulusta piäkippeenä ja nälkäisenä, ei ole koulussa ollut hyvää ruoka. Ja sitten syy vaan ristikkoperunoita ja buffalo balls, mitä paitseja, nyt on semmosia friterattuja, tulisesti maustettuja kanapalloja. Ja tosiaan grillimaustettuja ristikkoperunoita, niin tietäähän tuon, että jos niitä syö pelkästään, sitten tärätetään kunnon annos. Ja illalla vielä sitten pepperonimakkaroita päälle, niin johan sen jumaliste tulloo mausteesta jo ihan järkyttävä refluksi ja oksennus, kun käydään pitkälle. Ja kuten ollakaan, näinhän se oli. Ei kertaakaan yöllä oksentanut, ei ollut mikään tauti. Oli vaan elimistö-hylkyreaktio liialliselle mausteelle. Eivät opi ikinä. Mutta joo, hei mitään, siitä tosiaan herätys 6 sitten ja no nyt mietin silleen vähän virheentää aamulla, että no ensinnäkin kävin kuivapainot vaalla niin sanottu lähtöpaino. Jo yllätyin, että lähtöpaino oli noin paljon alle 80, kun sen piti olla tasan 80. Joo, sitten siihen verenpaineet mittauks päälle. Ja verenpaineet pikkasen koholla. Ei mitään hirmuisia tuloksia, mutta kumminkin vähäsen koholla. Ja kahvit tippumaan. Kourannen lääkkeitä, eli 10 milligrammaa kortisonia tablettina ja verenpainelääkkeet. Ei muuta kuin kahvia juoma ja kahvin tällä kertoo kahviin, niin tuli todella vähän maitoa sille, että väri vaihtui. Ja nyt pyrin sitten poistamaan sen maijonkin pois sitä kokonaan. Eli maijossahan on ainakin 30%, eli 30 grammaa desissä, niin sanon nyt, sokeri. Hirvittävää. Kyllä, muutenhan tässä on ihan hyvä fiilis. Hyvä viivis on tällä hetkellä. Että kuten taisin sanoa aikaisemmissakin videossa, että ne viikonlopun kivut on hävinnyt pitkälti. Ja ensimmäinen syy on siinä, että maanantaina kun kävin siellä lääkärillä, niin toisin kuin tuo reumapoliin vastaus kipulääkkeelle, niin syöpälääkäri vastaus oli vähän vahvemmalle kipulääkkeelle, että eihän hän näe mitään syytä, miksi ei. Eli tosiaan Argoxi on nyt, siis sehän nyt on pikkusen Purana-Panadol ja Pronaxen niin vahvempi, mutta pitkävaikutteinen ja todella pienellä, ihan lasten annostuksella. Niin semmosen nappasin illalla niin kuin yötä vasten, niin se tosiaan varmaan auttaa koko ajan. Purkka on suussa valitettavasti, sisältää sokeria. Näistä kaikista pitää, toisaalta purkka on pakko pitää, koska aikaisemminkin on maininnut, että tulehustilaat kun on pienä, niin hengitys käryyvää ihan sille analirauhaselle, niin ihan kaikkien
olotilan parantamiseksi ja sietämisen parantamiseksi pienpurkkaa suussa. Narskuttelen tätä. Siinä ei per palanen niin hirveästi tule. Tää ei päästä ihan nolla. Joo, mut nyt minä nappasen tuosta, kunhan pääsen tuonne Kotpihan minä nappasen peräkärriin polttopuita, koska kesä on taas peruttu, ainakin tältä viikolta. Ihan hiton kylmä. Ehkä joku 5 ja 7 asteen välillä saattaa olla. Lämmittelee uuni tuossa ja eilen sain muutettuun sen komentokeskuksen yläkerrasta alakertaan. Kaikkein suuri homma oli ehdottomasti tuon 5G-ulkoanteeni MC7010 asentaminen parvekkeisilta kaitteelta niin tuon huoneen ikkunan ulkopuolelle ylös. Koska minä pelkään erittäin paljon korkeita paikkoja, tikapuiden nouseminen ja katolle nouseminen ei ole minun juttu. Ja toinen, että sitten kun jos vaikka uskallisin kiivetä sinne ylös, niin ei hitto, kun kroppa on aivan voimaton. Niin siinä kun oli kippeillä jaloilla, nojassa kippeillä polovilla siihen tikapuihin, niin ai hitto, mukava oli ruuvata tälleen kiertoruuvausta niitä ruuvia siihen puuseen. Mutta ei mitään. Eilen illalla näytti nopeustesti, kun laitoin päälle, niin 50/10, että ei hitto, eihän me pärjää tällä ollenkaan. Mutta tänä aamuna sitten kotiin uudestaan, niin oli tuo nopeus oli 60/50 megaa sekunnissa. Niin se on erittäin riittävä. Eli sillä pääsee taas normaalisti, että sitten kun joskus henkilönostimen vuokraan jotakin tarkoituksia varten, vaikka räystätten korjauksia tai kattoremontti tai johonkin vastaava, niin silloin minä nostan ihteni sinne ylös sinne katon rajaa. Eli nostan vielä ainakin 3 metriä korkeammalle mokkulan, niin alkaa sitten data liikkumaan, koska se näyttää suoraan tuonne päin, eli missä on masto joo. Puut alkaa pikkuhiljaa vihertämään. Ei kovin. Mut siitä halutaan yrittää sentään vihertää. Kyllä. Mut tästä mennään joo. Meni taas ihan höpinäksi. Nyt vielä lähden paukattamaan tuon puut kärriin. Saatan virtsata tuohon penkalle. Luonnonsuojelulaki perseilystä huolimatta terveisiä EU, että imekää jölliä. Nappaa puut kyyttiin, pistää uunin lämpimään. Ruvetaan seuraavaksi pekonin paistoa. No niin, kello on pikkusen yli 9. Vihdoinkin talo tyhjentyi lopulta, niin päässyt tekemään aamupallaa itselle. Eli tosiaan niin tuosta otetaan pekonirasia, pekonia ja kananmunia. Mä otan tuon täyveaskin, kun ei joku yksi tuossa toisessa. Tuossa jäävi sitten päivän ruuaksi puolikas pihvi. Ja sitten sen verran mie vielä näillä ensimmäisenä päivinä joustan, että mie otan tuosta tämmöstä sinihomejuustoa makkaroita. Nää on kyllä hassun näköisiä, ne vähän niinku tässä puuttuisi jotain, eli keskiväliin. Äit konkelo toi näitä Kapanotsi juustoja Aurora. Mie söin jo tuon juustopippurin. Niin nuo syön poikkeen vielä kumminkin. Ei nyt ihan kylmä kalakkuna vielä. Mut joo. Eli ruvetaan valmistamaan pekoni munakasta. Semmonen pikkunen juttu on tässä, että minulla ei ole vielä meijerivoita. Meijerivoita ei ole, mutta pekoni on. Mä otan tommosen kunnon kingon tuosta
käyttöön. Laitan sitä mukkoo kylmänä. Eiköhän tuosta rasvaa irto. Joo, ja tosiaan pekonimunakkaallahan keskimäärin ravintosisältö on silleen, että 100 grammassa pekonimunakasta on 125 kilokaloria ja noin 10 grammaa rasvaa ja noin 10 grammaa proteiinia ja hiilihydraattia tietenkin alle gramma. Suolaa ehkä gramma tai 2, riippuen tietysti mikä on minkälainen mahtaa olla tuo suolausaste näissä. Ja laittaako itse lisseen vielä. Mutta eiköhän tähän aluksi niin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, joku 8 suikaletta pekonia niin riitä. Pekoni ossuelle. Ja tosiaan minä tänä aamuna kahvit join ensimmäisenä. Tuossa Jan Kinnusen kanssa juteltiin tai lähinnä hän neuvoi, että sulamisen ja imeytymisen parantamiseksi niin ei kannattaisi juua nesteitä puolitoista tuntia ennen eikä jälkeen syömisen. Että silloin vatsahapot olisi kaikkein tehokkaimmillaan. Et jos juot sinne nesteitä pohjalle, niin vatsan pH laimenee ja sitten lähtee totta kai se sulattamisteho poikkeen. Eli siinä nyt mulla on, minä kahvit join 7 jälkeen ja nyt on kello yli 9. Nyt ollaan siinä justiinsa. Jano on kyllä, siis suu on kuiva kun meinasin sanoa, että pedofiilisandali, mutta se olikin peduiinisandali. Mutta kyllähän tämä tästä menee. Joo, en tiedä mitä tässä on paino, 100 vai 100 grammaa vai 200 yli, ali, en tiedä. Mutta ei sillä ole mitään merkitystä. Ja laitetaan tuosta sitten pari kananmunaa luikkautetaan tuosta sekkaan. Laitetaan 3 kannaa. Noin. Ja kaikki sinne samaan höttöön. Ei näitä ei käyvä setlimmä. Ja minä vielä itse asiassa tien tämmösen sekoituskokkelin, niin ei tarvii kato vahtia käännellä. Tullaan hito hyvän näköinen. Ja helppo syyvä, kun kaikki on siinä samassa sotkussa. Eiköhän tuossa ole kumminkin ainakin se 100 tahi 200 grammaa. Onhan mulla tuolla lähes 100 vuotta, on se ainakin 100 vuotta vanha keittiövaaka olisi. Mutta eihän tää nyt niin nukata ole. Ei me tarvita niin tarkkoa tolkua tehdä tästä. Joo, mutta tässä tosiaan niin tässä nyt päivien saatossa voisi jossakin vaiheessa jollakin videolla vähän puhua noista oksalaatteista ja muista kasvin suojelumyrkyistä. Ja niitten tosiaan toiminnasta, että me kahtelin niitä Ari Miettisen videoita ja
tuossa ja niin kuin mulla on kehotettukin monta kertaa, katohan Ari mietti sen videon, niin siellä vois katsoa. Ja minun vähän tosiaan rupeaa jännittämään tuo oksalaattidumppi, milloin se tulee. Sen takia mie tosi otan lisäravinteita. Minulla on tuossa D-tä, sinkkiä, magnesiumia, sitraattia. Sitten on A, B, C, D, E:tä. Ja nämä tähän aluksi sen takia, koska ettei tule liian jyrkkä lähtö elimistölle. Ja huomaa yhtäkkiä, että hittolainen ei tulekaan niitä höttövitamiinia mistään muualta. Kyllä, mutta ei mitään, luikatettahan tuo lautaselle. Tää ei tarvi olla loppuun asti käristetty. Öljyt siitä. Eli multa puuttuu tällä hetkellä öljyt ja tuo voi. Öljyt ja voi puuttuu. Ja rahat. Lähdetäänhän tätä nyt syömään. Siinä se on mahtava annos. Noinkaan se. Hyvä, mennäänhän tuohon vastavalloon. Hyvä. Jotenkin outo tunne on nyt, kun ei oo sinne sädehoitoon lähtö. En oo lisännyt suolaa enkä mitään tähän. Sen kyllä maistaa. Joo, Kuopiosta tuon syöpäpolin sairaanhoitaja soitti, että tässä loppuviikolla soittaa sen uuden lääkäriajan, milloin mä menen katsomaan sitä leikkausta edeltävän käynnin, eli missä lääkäri kertoo sitten leikkauksesta ja muista asioista. Ja 12. päivä kesäkuuta on CT-kuvaus, missä kuvataan sitten, että miten se vaikutti tuo sädehoito. Karlokseen. Ei tää ainakaan pahaa oo. Joo, tää syöminen ei niin kiinnostavaa oo, että tätä jaksaa kukaan kahto, niin jatketaan päivän mittaan muilla tarinoilla. Jos ei ole muuta, niin seuraava klippi on sitten, kun paistetaan naudanpihviä. No niin. Nyt on semmonen aamupalasta 1,5 tuntia takana. Ja kävin tekemässä siinä vähän liveä tuolla kentällä. Polttopuita hakkaamassa ja vähän sahailemassa. Eli verryttelemässä. Niin nyt se olisi aika nesteyttää itsensä. Eli niin kuin mä sanoin tuossa, että ennen syömistä ja syömisen jälkeen, kun on ilman nestettä 1,5 tuntia, niin on hyvä. Samalla me otan nesteen kanssa nuo vitamiinit. Katsotaan löydänkö me kuppi. Onko mulla tarpeeksi iso kuppi? No voi hitto. On mulla jotakin tuossa. Joo, jotkut viisaammat sanoo, että tosiaan alussa pitää ottaa magnesiumsitraattia, että oksalaatti sitoutuu pois lähtiessä siihen ja kustu ja pasko pois, sinkkiä muuten vaan, D-vitamiinia, otetaan noinikkaan se pureskeltavia salmekinmakuisia ja A, B, C, D
FGHIÖ. Tuon. Tehdään jytäkkä cocktail. Lusikalla sekoitettava. Tähän mukaan lähdetään ulos nautiskelemaan, koska ulkona on melko lämmin ilma. Joo. Käydään istumaan tuohon pöydälle. Noinikkaa se. Lunaa, Peku. Lunaakin on ulkona. Kyllä, oli mukava käydä pitkästä aikaa tuossa tosiaan niin vähän puita hakkoamassa ja sahailemassa, kun antaa kroppa myöten. Mä niin vähän säätäessä, kun mulla nyt oli puhelimessa on sekä 5G dataliittymä että normaali 4G puheliittymä. Niin meidän se ruveta pätkimään hittolainen tuo lähetys. Ennen kuin tajusin, että se 5G-liittymä, eli SIM 2, niin se yritti välillä 2G-liittymää ottaa kiinni. Sen kun nappasin pois päältä valikosta, että ei käytä missään tilanteessa, ei saa käyttää 2G:tä, niin älyttömän hyvä netti oli. No, mitä opimme tästä? 2 vaihtoehtoa. Joko jatkan prepaid 5G:tä puhelimessa maksamista kuussa, tai sitten päivitän tuon puhelinliittymän 5G:ksi. En tiedä, nyt on vähän semmonen, että kummahan tuon tekisi. Tulikohan niin tömäkkä liuos tästä, että ei sulla nuo Pore-tabletitkaan. Luna lähti syömään heinää. Onko sulla Lunaa mahassa kippeitä? Melkoista lientä tulla. Mutta tässä mielessä on sitten tosiaan kaikki nuo nyt alussa vitamiinit ja suolat ja kivenaineet ja kaikki. No minulla on vielä ne elektrolyyttijuomat tuolla, mitkä otan erikseen sitten myöhemmin. Mutta nyt on mennyt 1,5 tuntia, pekonit ja munakkaat on saanut sullaa tuolla mahassa väkevässä vatsahapossa. Eli en ole laimentanut millään vatsahappoja, niin ei närästä eröyhtytä. Tähän jos olisi juonut monta litraa vettä pialle, niin se olisi niin laimeita se litku siellä mahassa, että sehän rupesi nousemaan ylöspäin. Olen antanut ymmärtää, että vatsa haluaa ja yrittää pitää tietyn pH-arvon yllä. Jos sitä nesteellä laimennetta, niin sehän työntää lisää vaan sitten happoa sinne ja nestemäärä nousee ja se nousee sitten kurkkuun. Taas kerran ruokavaliojuttuja, närästykset, eikä mitään muuta. Myyvään lääkkeitä, mutta oikein syömällä ja juomalla oikeaan tahtiin, niin siitäkin piassa. Noniin, siinä on melkoinen cocktaili, kun bon appetit. Oli jytäkkä. Näin ikkäässä, mutta ei mitään. Lisää tuli sähköpostiin työjuttuja. Ai jumaliste, työjuttuja lisää. Nyt ei saa olla iloinen, koska 1 hyvä on 3 paskaa. Ei mitään, jatketaan tästä. Jep, nyt se alkaisi olemaan sitten sen päivällisen aika, eli iltaruoka, niin ajattelin tuossa grillissä tekaasta. Ja sinne me laitan pekonninipun, sitten tuossa se 0,5 kiloa naudan jauhelihaa. Niin tämän paistan kokonaisena, puolet syön tänään, puolet huomenna. Sitten tuosta tempasen 3 makkaraa tänään, 3 huomenna. Grilli Aurora, sinihomen juusto. 64% on sianlihaa. Täällä on vähän sinihomen juustoa. Mutta 2,3 grammaa hiilihydraattia, 1,2 grammaa on siitä niinku 100 grammaa kohden niin sokeria.
ja 300 grammaa, eli tuosta tulee se 3,6 grammaa sokeria. Pysytään vielä jonkinlaisissa aisoissa. Suolaa 2 grammaa sataselle, proteiini 12 grammaa sataselle ja 250 kilokaloria on 100 grammassa, eli tässä paketissa on 750 kilokaloria. Niin syyvään poikki tämäkin. Joo, tosiaan nämä nyt äkkiä poikkeaa ennen kuin alkaa tuo Suomi jääkiekko-ottelu. Syöminen valitettavasti jääpi nyt pois kokonaan, koska taas kerran niin kuin perheellisenä niin sisällähän on porukkaa tähän aikaan päivästä. Mutta eikö siinä olisi kettä kiinnostanutkaan se? Mutta ei mitään, tämmönen oli tämä niin sanottu Carnivore ensimmäinen päivä. Tuli tehtyä kaiken näköistä. Ja illalla ehkä, jos tuntuu, niin otan vielä tuon elektrolyyttijuoman. Hei, ja tänään oli muuten Lehdessä. Lehdessä oli suolajuttu. Älkää syökö tavallista ruokasuolaa, syökää mineraalisuolaa. Siellä on minullekin sanottu, että kun Himalajaa suolaa pitää ostaa kaupasta, että pitää olla kaliumia ja niin edespäin. Niin nyt sitä toitotetaan jo Lehdessäkin. Tätä niin sanottua oikeaa ruokavalioa. Eli nyt aletaan jo sielläkin kääntämään. Lehdessä ja mediassakin aletaan kääntämään pikkuhiljaa tätä asiaa, että katsokehan nyt helvetti mitä te syötte. Tällä hetkellä prosessoituja ruokia ja väärää suolaa, sokeria, vehnää. Nämä kaikki on nyt ollut viime aikoina Lehdessä. Siellä maksumuurin takana, että älä syö näitä tai joku jätti syömättä tämän, niin se on aina poikkeuksetta sokeri ja vehnä. Mutta ei mitään, ruvetaan rillaamaan. No niin, aloitetaan sillä, että tempastahan tuo ihan ensimmäisenä tuo jauheliha pihvin lötkälle tämmösennään. Suoraan paketista tuohon pannulle. Työkalut vois olla paremmat näissä hommissa. Victorinoxi alkaa olemaan tylsä sutjakka. Mutta tämähän tosiaan valmiiksi jo semmosen muotoinen, että tämähän voi pitää sitä lätkästä tuonne. Tiski. Ja kappas, kuppas, kippas. Sehän meni jo valmiiksi kahteen osaan. Ei tarvi silikkomistakaan tehdä erikseen. Eli niin yksinkertaista kuin mahdollista tehdään tästä hommasta. Sempastaa siitä tuolle painalle nämä ja näiden lisäksi, vielä näiden ruokien lisäksi, mulla on kananmunia keitetty. Niin me kananmunaa vielä tempasen lisäksi. Hyvä, ne voi olla siinä. Saisinko me mahtumaan ne tuonne vierekkään nätisti? Tuohan me mahtumaan, kun me laitamme. Noin, tuon. Ne käristyy siellä. Sittenhän me otan tuosta nämä aurajuustomakkarat. Nuinikkaaseen. Pistetään ne tänne nämä pienet tömäkät prinssinnakit. Prinssinnakit tänne kanssa. Ja viimeiseksi sitten pekonit. Pyöritellään näitä vähän aikaa tässä, niin eiköhän sitä hyvää tulee. Noin. Annetaan luukun olla vähän aikaa kiinni, niin jatketaan sitten kun pistetään pekonikki. Alright. Eiköhän sitten olisi tänne aika lisätä nämä lisukepeikkonit. Pekonin lärpäkkeet vielä.
saadaan niitä hyviä rasvoja tästä. Hyvät rasvat. Ja taas kerran, niin nyt en oo vettä enkä muita nestettä en oo juonut nyt reiluun tuntiin, jotta maha oottelee nyt seuraavaksi taas sitten sulatettavaa sinne täysissä hapoissa. Niin sullaa nämä lihat sitten kunnolla siihen. Saahan nuo proteiinit immetymään. Joo, mitäs näyttää minun pikkumakkarat. Näähän on hyvät. Näille ei varmaan tarvi kohta ennen laittaa lisää tulta. Melkein pitäisi oikeastaan laittaa tuota pienemmälle ja siirtää ne tänne sivumaan. Nämä on tämmösiä bite size, eli makupaloja nämä makkarat. Joo. Sen verran tosiaan pitää vielä että nämä olemassa olevat makkarat syön poikkeen, mutta ei ne ainakaan pahaa tie. Jatketaan kohta. Jeps, eli nyt laitton tähän ihan ritilälle nää naudan jauhelihapihvit, jotta ne sais vähän semmoista ritilän kuvaa ja vähän liekin kuvaa kylykkeessä. Noin nyt taas. Kerissö. Vielä hetken aikaa malttakaa. Noniin, eiköhän me olla valmiita. Nuo pekonit alkaa sen näköisiä, että nämä on herkullisia. Pihvissä on vähän pintaraitaa. Ja makkarat on valmiita. Niinku humpsautetaan kyytti. Tuosta pihvit. Ja nää on minulla sitten mediumina. En todellakaan pilaa mitään nautatuotetta paistamalla ylikypsäksi. En todellakaan. Noin, pekonit ja otetaan sitten vielä auramakkarat tuohon. Niin. Vitsi. Ei pitänyt ihan maahan asti mennä, mutta meillä ei lasketa. Hyvä, tämmönen. Lähdetähän kumminkin kahtomaan tuonne sisälle. Josko pienet maistiaiset tuosta saisi otettua. No niin, nyt käydään syömään. Justissa tuossa USA teki maalin, meni 1-0. Lunaka ei tykkää, mutta tältä näyttää nyt tämä ruoka. Siinä on ne 3 makkaraa, 2 kananmunaa, nautapihvi ja pekonia. En lisännyt mihinkään suolaa. Ruvetaan maistelemaan, miltä se maistuu. Katsotaan, missä onko me puhelimen nätisti tuo. Puhelimen kun kamera. Noin. Hyvä. Eli ensinnäkin, niin kun otetaan tuosta aurajuustomakkara ja lunan nenänäkkö. Aina toimii. Pihvi punertaa, eli mediumi ehdottoman pitää olla. Ei tarvi mitään mausteita. Kananmuna. Onpas liukas muna. Hyvä. Ja päälle pekonia.
Niin tämmönen setti ja ruokajuomana on sitten Novellia. Hyvä. Alright, mutta mie lähden syömään tuonne telekkari eteen, se on kielletty. Mutta samalla katon jääkiekkoa, syön, nautiskelen tämän möykyn tästä. Eli tuossa oli niin kuin makkaroissa oli kilokaloreita useita satoja, pekonissa useita satoja, tuossa useita satoja. Enkään laskemaan. Minä en laskeskele mitään. Minä syön ja nautin ja odottelen, että tulehukset häviää elimistössä. Hyvä. Tämmönen oli ensimmäinen päivä. Pysykäähän kanavalla ja jatkettahan seurailua, miltä se näyttää jatkossa. Lunakin narnattaa. Hyvä, ei kun morjes.